Onpas iso nainen. Onko hän kuollut? Ei hän ole elävä ollutkaan, se on laivan keulakuva. Mennäänkö piiloon, jos se kuuluu taas? Minä kuulen äänen. Ääni lähestyy. Se tulee tänne. Oi, piilottakaa minut. Ai, katsokaa! Se on täällä. Liian korkealla. Ei onnistu. Niin. Ettekö te voisi etsiä oviaukkoa? Ai, sattuiko sinun pahasti? Kummallista. Sehän liikkui. Tämän koiran suussa on jotain. Mitähän tämän suussa on? Varo niiskuneiti! Ottakaa siitä voileipää. Siinä on meetlustia, juustoa, näitä kyllä piisaa. Ja minä ottaisin rasian niitä. Sisuja vai? Ei vaan. Aikuisten ihmisten seurusteluväline. Väestöliiton suosittelemaan. Paukkuu tuossa samalla. Aivan tuo pari pulloa kolmosta. Samaa menee samalla suun. Tai tarkoitan korkinavauksella. Iljuneet, kutittaneet, repineet, korvista nipistäneet. Loistavaa. Hauskaa. Tämä temppu tehoaa aina. Herää muumipeikko, tiedän, että kutiat. Oletko sitä mieltä? Lopeta. No sitä ihmettelen, että minusta on nyt jo kuminaamareita tehty ihan täysin, että just minun näköinen. Eijakas, hauska kuulla. Tulee omia kaksoisolentoja vielä tuolla kalulla vastaan.